Niin, terve tuos. Täältä Metsolan ojatyömaalta. Viime viikolla tehtiin tuossa videota ja meillä tuossa vähän noiden akkujen kanssa oli ongelmaa, että vähän jäi tuo videon teko kesken viime viikolla. Nyt ollaan saatu akut lajattua ja ajateltiin tässä tehdä vielä videota tässä vähän loppuun. Tässähän meillä jäi vielä nämä, kuten katsojilla oli vähän pyyntöäkin, että tehtäisiin näitä, otettaisiin videota tuosta saostusaltaiden teosta. Siinä nyt varmaan nyt se tänään tehdään. Se voi olla muutama oja minulla on tässä vielä käymättä tähän hankkeeseen, että tässä tulee olemaan ihan viimeisiä ojia tässä, että tässä tosiaankin otten pari altaan tekua on tuossa, että siinä on vähän kahdellaista paikkaa näkyy olevan, että voi siinä vähän tehdä molemmista, koska toinen oli semmonen vähän ahta näköinen se kohe siinä, että siinä voitaisiin vähän niin kuin siltäkin kantilta lähestyä sitä hommaa, että minkä verran se niin kuin tavallaan vaatii tilaa, kun tuommoinen, kun ruvetaan tänne tavallaan umpimehtä, ruvetaan tekemään tuommoinen allas, että se on vähän semmoinen varmaan se aihe siinä semmoinen vähän se tullaan varmaan aiheuttamaan mielipiteitä tässä videolla. Se on ihan hyvä juttu, että se aiheuttakin. Sehän on ihan hyvä, kun sitä herää jonkunlaista kommenttia. Höpinnään sinne. Itse olen vähän niin kuin sitä miettinyt, että käytännössä, että se ojahanke, kun suunnitellaan, niin suunnittelijahan tietenkin piirtää siihen kartta ja sillä viisiin. Ja jotenkin aina monessa paikassa jää se toteutus jää tavallaan niin kuin puoltiehen. En minä tiedä sitten oikein, että menneekö se sitten, on tietenkin ihan se riippuu, että tuleeko siihen joku mehtävirma ja haakassa on nämä hommat. Vai onko se maanomistaja sitten itse? Yleensähän se näin mennyt, että meitä virvataan nämä niinku aakassa, että se maanomistaja hommaa siihen hakkuumiehen. Tai sitten tämä meidän virma hoittaa alusta loppuun, eli avoimet kätteen periaatteella. Melkein nyt tohtisin väittää, että jos meidän virma se niinku tavallaan huolehtii sen koko homman, niin siinä ehkä tullaan paremmin ne aakastua reilusti ne hommat. Toki ei sitä vielä yleistä sitäkään, mutta aina isompi todennäköisyys on, että siihen tulee ihan hyvä, että kun jos siellä kerkii EKM työmaalla johtajat tahtelemassa, että että miten siellä työmaa edistyy ynnä muuten. Kyllähän se tietenkin maanomistajille kipiähän se tekee tietenkin sillä lailla. Ajattelepa nyt omalle kohdalle, kun sinne ruvetaan hyvää tukkimehtä ja ruvetaan tekemään kunnon palämmää, niin kyllähän se näin on. Tosiasiahan se on, että tyhjähän sitä ei voi tehdä. Ja taas sitten sekin, että jos sitä ruvetaan sinne ihan vängällä värkkemään johonkin väliin ja se jää sitten vängällekin liian pieneksi sitten, että se palaavelleeko se sitten tulevaisuudessa, että kun ne ojat rupeaa liekkymään siinä sitten ja sitten mikä vielä parasta, niin todennäköisesti vielä menee naapurikin ojat mennään. Siinä mennään sitten vähän se viimeinenkin naapurisoku mennään sitten siinä ohikulukissa. Tää on semmonen ihan paras versio sitten siinä asiassa.
Mutta sepä siitä, että tota niin, katsellaan sitä sitten tuossa, kun tota niin, tästä kohta puoliin päästään sinne altaiden tekkoon, niin sitä on hommaa. Ja sitten tuossa oli, kahden lähtökin kysymystä oli siinä, että mitä jäi mieleen. Saattaa siinä olla enemmänkin niitä kysymyksiä, mutta ne jäi mieleen, että et, paljonko sitä tulloa päivässä tulloa tuota jälkkyyn. Siihen on ihan yksinkertainen vastaus, että tähän pitäisi mahdollisimman paljon sitä pitäisi tulla, kun tässä urakalla olla ja näin. Niin tämähän olisi varmaan se kilometrihän olisi semmonen ihan mukava, että tässä niinku itse kukaan niinkin, kun pääsisi siihen leivän syrjään. Siihenhän sitä pyrittää. Ainahan niitä pyrkimyksiä on. Vähän siihen tietenkin päästäkin, mutta tota, niin, vähän se on vaan ikävä kyllä, tahtoo tulla niitä lieviä pettymyksiä tulloa välillä aina. Tää se on tuo. Täällä tämä urakointihomma on, että ei kaikki ei mene aina putkeen. Ikkähän se ei ole konemiehtä. Konemiehtähän se ei ole ikkään se homma kiinni. Siihen aina kaikkia muita verukkitaan siinä ruppaina löytymään. Että on kivistä tai on tuota niin. On linjattu kossa ja ynnä muuta vastaavaa, mutta tuota niin. Siihen on niitä syitähän on monia olemassa. Että tuota, kyllä sehän se on, jos näin lähdetään menemään. Niin. Kun tämä kiurupesiäkin on, niin tämä on kyllä tosiaankin, kun on tämä kohe niinku maaston kannalta, niin ei ole ihan kuin muutamassa kohti näkyy tuota kiveä olevan, mutta kyllä niitä kyllä täältäkin perukolta löytyy, niin kuin tuossa joku varmaan ojan kaivaja oli kommentoinutkin, että kun hänellä ei joku pelkkiä kivikoita vaan, niin kyllä se välillä kyllä tiedämättä tulloo. Oliko voimakkaasti tuota, niin tullut itsellekin mieleen, että kun kiurupeilläkin kun mennään tuonne eteläpuolelle, sanottako nyt tuonne Koivujärvi Kalliokylä sinne suuntaan, kun me lähdetään menemään, niin jos on tullut itsekin seikkailtua siellä, niin aika paljonkin, niin kyllä siellä ei kyllä mikään muu suoraan sanottuna kulu kuin kaaha kukkuvaa siihen. Siellä kyllä sitä niin kilometrin mittaan. Niin siihen pitää kyllä, niin kuin, jos semmoisia meinaa saada, niin pitää niin pahimmalla kivikolla. Niin se päivän pituus, niin, tuota, niin jos sinne mennään kilometrin meinaa saada, niin en tiedä, johtuu meneekö pitkä johtuu. Kyllä istumme ja kaksi kahvitulla pitää olla aamulla lähtö. Se on, että tota, niin, se oikein rupeaa, että kun on luolikkota olemaan ja sinne pitäisi jonkunlainen ojasuohan värkettyä, niin tähän se on melko tota, niin, iltapäivällä rupeaa se olemaan, se V-käyrä rupeaa olemaan melko korkealla rupeaa olemaan. Se on helppo, kun se kuitenkin kartassa näkee, että koko ajan reaali ajaa sitten paljon sitä on sitä metriä on tultuna, niin kun meiltä tavalla, kun se kotien lähtö aika rupee lähestymään, niin tuota niin huomattuna on ihan perille, että näin ei ole sitä kuin 500 metriä tultuna. Niin, että on. Se ei siinä naama ei oikein hangon keksiä oikein näytä siinä kohdassa. Se on semmoinen ikävä tosiasia on, että kun rupeaa ynnäilemään, että paljonko sitä itselle tuota, niin urakoitsijalle jää ja paljonko sitä itselle jää. Niin, se on vähän semmoinen. Sitten mieli oikein hirveen korkealla on, mutta siinähän ei pekettää syyttä, sitähän pitää syyttää itsensä, mitäpähän on lähtenyt ja mitäpähän on ruvettu. Eihän siinähän ei ole sen kummempaa, että sen sanottua, että pakkohan sitä ei ole tehdä tätäkään hommaa, mutta en minä tiedä, mä oon niinku sillä lailla. Jostakin
jostakin kumman syystä tässä tykkää. Ja Rikka, että se pitää varmaan tykätäkin, että tällä viittiin olla tällä mennessä. Mutta niin, olla omissa rauhassa saa olla. Ja se mikä mukavinta aina välilläkin. Välillä ainakin toki melko harvoin. Tullaan vielä maanomistakin käymään tiellä. Se on kyllä nykyään tikki olevan melko harvinaista hommaa. Välillä toivos välillä niin enempikin, että olisi maanomistajilla kiinnostusta. Mutta niin, mitä heidän omissa metissä tehdään? Kyllä jos minulla olisi semmoinen tilanne, että niin joku tulisi minun mehtään touhuamaan jotain. Niin. Kyllä minusta tuntuu, että kyllä näitä kävisi kyllä kahtomassa, että mitä kauheuksia sillä tapahtuu siellä mehtässä. Mutta niin. Kyllä, että se nykyihminen on niin kiireinen sielu ja sillä lailla, että ei kerkki. Ei, ja siinä se on tätä nykypäivää sekin, että otetaan sitten toisaalta sekin, että tää voisi niin pokettaa ja niin heittää vähän niin motomiehellekin ja tämmöisille muille metekonemiehille heittää kommentti, että miten ne tuossa tekovaiheessa, kun tavallaan kun on niin tulopuolella ollaan, että miten se silloin maanomistajat aktivoituuko se paremmin silloin sinne mehtä, kun se tietää, että sitä niin on euroa tulollaan. Tämähän se on niin tämä meidän homma, tämähän ei ole mitään muuta maanomistajan, mutta menohommahan tämä on, mutta tietenkin niin jokainen ei kantaa, kun mä tässä pyörin, niin tietäähän se, että panostus on tulevaisuuteen. Tulevaisuuteen, että sitä joskus sitten aikoja eteenpäin, kun suohan nämä kuivat, suohan nämä systeemit ja muutenkin sua se kasvukunto, niin tosta sitä ees auttaa sitä euron tulloa. Ja kyllä se pahalta tuntuu tietenkin, kun sinne joutuu näin meikäpojiin ja suunnittelijoiden ynnä muiden hommien rahoa laittamaan, mutta kyllä minä sitä mieltä itse ainakin olen, että toivottavasti nämä ei hukkaan heitettyjä hommia ei ole. Semmonen kommentti siihen asiaan. Ja sitten tuossa sitten joku sinne edellisessä videossa kyseli kans ojaa syvyyttä. Sehän niinku tuostahan minä kauhastahan minä näen tämän kun mennään pitkän tiettyyn asentoon tämän kauhan, niin mulla on aika tarkkaan se syvyys, ojaa syvyys siinä tievossa ja niin kyllähän siinä pitää vähän niinku maaston mukkakin vähän ellää siinä asiassa, että jos sinne näkyy, että ihan selvä kumppari on siinä ja se vesi pitäisi suohan tulemaan mukaan, niin kyllähän se joutuu sen oman ojan syvyyden taas niin joutuu pellaamaan, että kyllähän siinä joutuu menemään vähän niin kuin syvemmällekin, että sitä yrittää ilman muuta yrittää saa se tahan se veen mukaan sieltä, että ei se. Onhan näissä tietenkin se on se vähän reilu metri ja se on näissä se, mikä se yleensä se on se. On se aina se ojaa syvyys, mitä se pitäisi suohan, mutta kyllä sitä välillä joutuu ilman muuta tekemään isompakin ojaa, että mahdollisimman hyvästi pellaamaan se kuivatus siinä hommassa. Semmonen siitä, että siinä pitää vähän ne tilanteen mukaankin ellä siinä asiassa, että kyllä minä niin itse ainakin olen yrittänyt tehdä semmoista ihan reilu
kokoista. Ei nyt tietenkään sinäkään mitään järkeliä iso oija odota tekemään tuota, niin siinähän ei oo sitä mitään hyötyä, mutta sekin vähän maasto, että tuota, niin tossa on niinku täälläkin vähän mennään tuota Jeesumaata olla tässä kohteessa, niin se on se valumisen tuota, niin vaara olemassa, niin kyllä sitä mieluummin sitten mieluummin vähän tekköä vähän tuota, niin isompaa sitä ojaasta. Pysyis kukaan ties, et pikkusen sitä valumavaraa jäi siihen tuijätteseen, heti rupeaa tukkimaan sitä ojaa. Ja kuten siinä yks kommentoja heittikin, että tuota, niin et. Vähän oli noista kynsistä ja ojan raapimisesta oli puhetta. Ja että välttämättä tarvitsisiko niitä kynsiä olla ollenkaan, vaan minä en ainakaan, tuota, niin, ainakaan kynsiä heitä pois. Ja mieluummin pian ne kynnet melko pitkänä. Kyllä se on niin kuin näiden risujen kanssa tuota, niin, on melko mukava, vaikka vähän helppoa tämä pyörittelin, niin kuin tässäkin, että ne vaan kynnen väliin tuon risuja pyöräyttää. Ja sitten toinen juttu on noita kantoja, kun niitä ottaa pois ja kiviä, jos on tuolla ojan pohjassa on, niin, tuota, niin kyllä sillä, jos siellä joku tasainen huuli on siellä, niin en tiedä. Se on minun mielipiteeni, mutta ei se. Kyllähän se saattaisi ehkä jossakin se varmaalla ehkä onnistuvatkin. Ideo on pitänyt niin melko hyviä kynsiä on pitänyt niin kaahassa. Onhan se tietenkin vähän kaahalle, jos sitä ruvetaan niin repimään tuota, tai iso kanto, iso kivi, niin kyllähän kaaha joutuu melko ahtali joutuu siinä hommassa. Siinäpä se on niinku pitkiä, on vähän varovasti tuossa pitkiä kuusen oksia tuossa. Ikävästi tuota niin koneen kylkiä, tuossa on kuivanneita oksia tuossa, niin ne on vähän ilikkeitä kyllä, kun koneen tarvitsee raaputtamaan sitten koneen kylkiä, niin siinä ei oikein maalitykään hyvää tuossa. Itse olen yrittänyt kohtuullisen uusi kone, kun myöskin tässä alla on, niin se tuota niin sitä mieluummin yrittää vähän niin pitää sillä lailla nätisti, ettei se jää ihan kaikki pöhelikköön menes, niin kumpi pöhelikkö, että et. Kuivakuusen oksa, niin, tuota, niin se tekee tuolle maalipinnalle kyllä tekee melko kuntaa suorassa. Kuitenkin kyllä noita puita, kun tahtoo, kun niitä rupeaa vähän raaputtelemaan rupia tuossa. Se tahtoo vähän olla, varsin kesän aikaa ja nää, niin tahtoo vähän melko herkällä tuo kuori olla, mutta toisaalta vähän, että tässä tullaan taas tähän linjan leveyteen, että tuota, niin, tässäkin tämä ura, mitä tässä puhistelen tässä, rupeaa tätä ojaa, rupeaa tässä kaivelemaan tuolta uuden päähän, kun tässä justiinsa, niin pikkusen ehkä on ollut vähän leviä pitkin tämä olla, mutta tuota, että hyvä on tämä näin on, että on kumminkin aukastu, että voisi tämä olla ihan yhtä hyvin, että tämä ei olisi ollut aukastu ollenkaan. Tähän pitää olla hirveän tyytyväinen, pitää olla tämä, että näinkin, että sitä tahtoo vaan enempi ja vähempi nykyvää olla kyllä, että tuota niin eteenpäin. Tämä on niitä aukasemattomiakin ojalinjoja. Aika paljon. Siinähän se mennään koivukanto, mennään tiukassa, kun mennään ihan
konne perässä, josta mennään. Mennään ihan ylös tossa. Mutta ei oo tuu isompi kaatu. Ne on välillä melko sitkeessä. Toko koivu ei yleensä hirveen pahaa oo. Kyllähän se on oikein iso mänty. Tukki mänty semmonen. Se on aika lujasti on kiinni. Mikä on niinku erityisen lujasti on oikein kunnon iso haapa. Semmonen sylintäyttöinen haapa, kun sattuu kohilleen se kanto. Siinä yleensä alkaa se hammaslääkärityö alkaa yleensä siinä vaiheessa kyllä, että se ruvetaan nyyrämmään sitä kantua irti. Vaan sulki on mahdollista, että vaikka mieluummin tuntuisi, että se melkein vaikka se kierras sen kannon, mutta ja ainahan se ei ole. Varsinkin jos tuota tietä tehdään, että näissä ojahommissahan on aika hyvä mahdollisuus aina kiertäkin, jos kiviä ja kalliilla tullaan. Niin eihän nyt ole mitään järkiä ouduta ylös repiimään, että suikin antaa vaan paikat antaa saumaan, niin ei muuta kuin kierrettään se este sitten siinä. Joo, tässä on tässä eilen kevittämä. Toisen, mitä on kaivun tuohon, ja tässä on tämmönen haara lähettyä tästä, niin lähettämään tässä aamu tuimaan lähi hakemaan tämän haaran tästä. Haaran tästä näin, niin mukaan suohan tämä tästä valmiiksi. Joo, tämä varmaan tälle keväälle onkin nyt tässä viimeinen ojahanke. Pelkkä ojahanke, että se alkaa todennäköisesti tässä huomenna lähden pikkuhiljaa kahtelemaan muita mätästys uudistushommia. Sitä tuossa tuntuukin olevan niin melko voimakkaasti, että siinä varmaankin mennään sitten hyvää tovi ennen kuin tässä taas sitten piässä näihin ojaa hommiin. Onhan tämä toki siinäkin vähän sitä ojaa hommaa samalla kuin on noita aamuojaa hommia. Tähän sinne vähän sitä ojia kaivella sinnekin. Mutta sehän on se mätäistys sinne se päätarkoitus. Se on taas semmonen aihe, että jos sit on niinku mielenkiintoa on, niin sitähän voi olla pikku paikkaa tehdä siitäkin. Sitäkkiä on sitten taas demonen lähtö, että sitä on niin mätäistystä ja vaikutusta ja kaikkia mahdollista ja mahdotonta, että sekin on vähän, että mitenkään aina maanomista ja aina muun. Onhan se vähän mehtäpohjastakin kiinni, mutta toki, että Navero mätäistyskin, jos sillä vähän märkkyyttä on, niin silloin se Navero on ihan paikallaan siinä asiassa. Niin, siinä voitaisiin tehdä semmoista pikkupätkää, jos tuossa semmoinen sopiva kohe sattuu siinä olemaan. Ja erilaisia työvaatteita siinä aiheesta. Se on kanssa mätäistys vähän semmoista hommaa, kun siinä on kanssa tahtovi olla. Mennään monen hehtaarin aakolle ja eka aamuna, niin kyllähän siinä ei oikein kaikkea tiedä, että mitä siinä niinku ajattelee, että millä tahve, tai ajatteleehan siinä, että millä tahve tämäkin työmaa on tehty. Että siinä sitten kun tuossa muutamia viikkoja tai kuukausia kun mätäistellään, niin siinähän voi melko lailla tuossa kesän päälle tuota, niin voi olla, että me ei ole melko mieli tekemään näihin ojaa. Mutta toisaalta mätäistyskin homma, niin näkeehän siinä se työnsä tulokset vähän niin kuin tässä ojaa hommassa. Kyllähän se aina mieli leppää, kun aako aina pyöräytetty, kun sitä aina mättäilee, niin kyllähän sitä aina mukava on lähteä pois siitä sitten. Tietää kumminkin, että sinne
tulloo, nämä istutusmiehet tulloo siihen ja myöp siihen uuden metän alun. Ja toki taas kun mennään aikaa eteenpäin, niin siinähän se pikkuhiljaa rupeaa, että sitten meitä rupeaa tulemaan. Tämä on tämä meidän kiertokulku on, niin kuin ja yleensäkin tämä kiertokulku siellä ajan hommassa. Välillä tullaan uutta ja välillä vielä varma pitää ottaa putkeseen. Niinhän se on vaan ihmisen logiikka, että se mennään. Toinen lähtö ja toinen tullut tilalle sitten. Siihen, että tuota ne. Semmosta siinä on tässä kevään päälle vähän tämä työkuvio on muuttunut tässä. Kyllähän sitä tässä nyt tuota niin tähän te olette tätä ojan kaivuhommaa oottekin nähnynä, niin tuota niin näpäs kun se pallan kohta tuohon astialle, niin tuota niin näpäsen tuohon altaan teon ääreen, niin tuota niin ruvetta sitä altaan teosta tekemään pätkää, niin ei tehdä tätä liian pitkää hövinnää tehdä tähän, että jaksaa teitä katselijoita kiinnostaa, että kiinnostaa tämä homma, että tuota niin ei turhaa jauhantaa hirveästi ole. Tuossa niin palataan tässä kohta asiasta.